Hyvää huomenta kaikille. Tervehdys A-klinikkasäätiöltä. Junassa näin, kun keskiviikkona tänne matkustin, niin tämän Elinan videotervehdyksen ja totesin, että siinähän se tuli sitten sanottua kaikki, mitä minäkin olin suunnitellut täällä sanovani, että uusiksi piti miettiä. Sinänsä tietenkin mukavaa, että meidän virallisella valvojalla on samanlainen näkemys asiasta kuin meillä itsellämmekin, että ei tule erimielisyyksiä sen suhteen, mitä on tehty. Mutta ehkä mä muutaman sanan ehkä toistan Elinan sanoja, mutta painotan tässä puheenvuorossa myös aika paljon sitä konkretiaa, mitä me ollaan oikeasti hankkeessa tehty ja miten sitä osallisuutta käytännössä on lisätty. Eilisestä päivästä haluan muutaman sanan sanoa. Mun mielestä se oli erinomainen osoitus siitä, mitä yhdessä tekeminen, miten se toimii ja mitä se tarkoittaa. Oli älyttömän hienoa kuulla moniäänistä puhetta. On ihan mahtavaa, että meillä on meidän OK-hankkeesta niin runsaasti porukkaa mukana ja hankekehittäjiä. Ja että saatiin eilen tähän keskusteluun ja esityksiin se näkökulma, että mitä ne asiat oikeasti käytännössä on. Me monesti seminaareissa esitellään ideaalitilanteita ja ajatuksia siitä, että miten, jos kaikki menee niin kuin on suunniteltu ja sääntöihin on kirjoitettu, niin näin se menee, mutta että harvoin ne niin toimii. Ja eilinen keskustelu mun mielestä hyvin osoitti sen, että kun kuullaan se käytännön ääni, niin se ei monestikaan vastaa sitä, mitä se niin kuin kirjoissa ja kansissa lukee. Tämä on kyllä ilo ja kunnia olla tässä tänään. OK-hanke on loppusuoralla maaliskuussa. Ensi vuonna me pannaan pillit pussiin. Ja se toi toisaalta haasteen mulle myös tähän puheeseen, koska meillä on loppuseminaari helmikuussa ja on paljon asioita jo, mitkä liittyy, mistä tänään voisi puhua, mutta mitkä mä haluan säästää sinne loppuseminaariin. Mä annan muutamia semmoisia, sanotaanko tämmöisiä houkutuksia ja täkyjä, että kaikki innolla olette sitten tulossa meidän loppuseminaariin kuuntelemaan, että mitä kaikkea vielä sen lisäksi on, mitä te tänään kuulette. Et on vähän semmoinen niin kuin sadonkorjuun aika, syksyhän tässä muutenkin on. Osallisuuden edistämisen näkökulmasta te saatte tänään kuulla tosiaan sen, että mitä me on käytännössä OK-hankkeessa tehty ja minkälaisilla asioilla sitä osallisuutta on lisätty. Mä oon yleensä aika lyhyt sanani ja tiivistän asiani aika tiiviiksi ja niin teen tänäänkin. Mulla ei ole kovin montaa teemaa ja niistä muutaman pointin haluan sanoa. Mulla on tässä oikeastaan kolme semmoista pääpointtia, mitä käyn läpi. Ensimmäinen on osallisuus OK-hankkeessa, eli mitä me ajatellaan siitä, tosi lyhyesti, en lähde tästä, voisi puhua päivän tästä, mutta ihan lyhyesti, mitä me ajatellaan siitä, miten se on meillä lähdetty käsittelyyn tässä hankkeessa. Sitten esittelen niitä toimintamalleja, joiden työpajoihin iltapäivällä, tai ei iltapäivällä, vaan tässä aamupäivällä ennen iltapäivää ruokaa mennään. Niin kerron jokaisesta niistä lyhyesti jonkun verran, koska te jokainen olette ilmoittautunut johonkin työpajaan, te saatte tavallaan vähän syvemmän katsauksen yhteen meidän toimintamalleista, mutta että saatte jonkunlaisen kuvan vähän jokaisesta. Ja meillä siinä OK-hankkeen standillähän on näitä toimintamalliesitteitä, käykää ihmeessä näitä hakemassa. Näissä on lyhyesti kerrottu se, mitä siinä toimintamallissa, mikä siinä on idea ja tavoite ja tarkoitus, ja niistä on enemmän tietoa sitten Innokylässä. Sitä Innokylää me rakennetaan koko ajan, mutta siellä on jo aika paljon tietoa valmiiksi. Sitten vielä lopuksi muutama sana tai katse sinne tulevaisuuteen, eli että mitä meillä on tarkoitus tässä vielä tämän viimeisen puolen vuoden aikana tehdä. Mut saa keskeyttää kesken tämän esityksen, voi tehdä kysymyksiä, voidaan tehdä myös niin, että jos lopussakin jää aikaa, niin sitten voi esittää myös kysymyksiä. Eli osallisuus OK-hankkeessa. Aivan ensimmäisissä koko hankeverkoston tapaamisissa me käytiin osallisuusteemaa läpi. Me muistaakseni kokoonnuttiin Tampereella sillä tavalla, että meillä oli
hanketyöntekijät ja kaikki mahdolliset kynnelle kykenevät hankekehittäjät mukana Tampereella, ja me siellä työskenneltiin sen teeman parissa, että mitä me ajatellaan, että mitä se osallisuus tarkoittaa. Se on, niin kuin tiedätte, se on aika hankalasti määriteltävä sana, ja se oli mullekin ehkä tähän hankkeeseen, kun tulin hankepäälliköksi, niin kuin se oli mullekin ehkä se hankalin asia, niin kuin mä tykkään määritellä asioita ja tietää, että mitä ne oikeasti käytännössä tarkoittaa. Niin jonkunlainen kuva siihen totta kai oli, mutta mä ajattelin, että tässä niin kuin tämän hankkeen aikana tekemällä ja itsekin kasvamalla, niin on saanut siihen osallisuussanaan syvyyttä. Mutta silloin sen vilkkaan keskustelun innoittamana me nostettiin esiin oikeastaan kolme tämmöistä slogania, jotka näkyy siinä meidän OK-hankkeen esitteessäkin, joka on siellä meidän standilla jaettavissa. Ensimmäinen meidän slogan, että osallisuus on oikeus. Siihen pitäisi jokaisella ihmisellä olla oikeus, olla osallinen, kuulua johonkin yhteisöön. Ja meidän tehtävä on tässä hankkeessa ainakin ollut niin kuin luoda siihen mahdollisuuksia. Osallisuus on kuuluvuuden tunne. Tämä liittyy vähän siihen, mitä äsken sanoin, mutta että se on ehkä, niin kuin mä ajattelen, että meidän hankkeen semmoinen keskeisin asia se, että kun tarjotaan paikkoja, missä sä voit kokoontua ja nähdä muita ihmisiä, vertaisia tai ammattilaisia, ketä ikinä ne onkaan ne muut ihmiset, mutta että sä tunnet kuuluvasi johonkin. Ja hyvin pienillä asioilla sitä kuuluvuuden tunnetta voidaan lisätä. Se ei maksa paljon. Esimerkiksi aamulla tervehtiminen, kun aamulla ensimmäisen kerran näkee toisia ihmisiä, tervehtii, sanoo hyvää huomenta tai moi, niin tämmöisillä hyvin pienillä asioilla saadaan jo kokemus siitä, että mä oon tullut johonkin paikkaan, mihin mä kuulun tai minne mä olen tervetullut. Osallisuus on ennen kaikkea vuorovaikutusta. Sitä syntyy, kun me ollaan toistemme kanssa tekemisissä. Ja mitä moninaisemmista tilanteista ja elinympäristöistä ja olosuhteista me tullaan, niin sitä monipuolisemmaksi me myös saadaan se vuorovaikutus ja pysytään kartalla siitä, että mitä meille toisille kuuluu ja miten tämä maailma pyörii. On myös, mä jotenkin tähän kolmosnumeroon jotenkin intoutunut, koska mä myös, kun mä lähdin miettimään tätä osallisuutta OK-hankkeessa, niin mä ajattelen, että se perustuu kolmeen asiaan, millä sitä voidaan lisätä tai vahvistaa. Ensimmäinen on kieli. Hankekielessä, kun tehdään hankesuunnitelmaa, niin siellä puhutaan kohderyhmästä ja se on mun mielestä aika tämmöinen, se ei ole kovinkaan mukava sana. Me puhutaan OK-hankkeessa hankekehittäjistä. Me kaikki hankkeessa toimivat ollaan hankekehittäjiä. Osalle meistä maksetaan palkkaa ja osalle ei. Mutta me tarkoitetaan meidän OK-hankkeessa hankekehittäjille ihmisiä, jotka opioidikorvaushoidossa olevia ihmisiä, jotka ovat mukana hankkeen toiminnassa. Sitten mä huomaan, että tämä kieli puhututtaa mua jotenkin koko ajan tässä, niin kuin tässä meidän hankkeessa ja tässä osallisuusteemassa. Sillä on aika iso merkitys, minkälaisia sanoja me käytetään ihmisistä. Puhutaanko me asiakkaasta, puhutaanko me potilaasta, puhutaanko me siitä kohderyhmästä, vai voitaisiko me vaan puhua ihmisistä. Me ollaan kaikki ihmisiä, johon me vaan tullaan erilaisista lähtökohdista. Ja toinen tämmöisiä kieleen liittyviä sanoja on osallistaminen, hyödyntäminen. Ne tekee myös ihmisestä mun mielestä niin kuin kohteen, että joku ihminen otetaan kohteeksi toiminnalle. Vaan osallistamisen tilalta voidaan ihan hyvin puhua yhdessä tekemisestä. Ja hyödyntäminenkin on semmoista, että otetaan joku ja käytetään sitä hyödyksi. No se ei kuulosta kovinkaan niin kuin kivalta asialta. Mä huomaan, että tämmöiset asiat, mitä pitemmällä hanke menee, niin sitä enemmän ne särähtää mulla korvaan. Aikaisemmin mä en ole niitä niin syvällisesti ajatellut. Aha, nyt lähtee. Nyt. Osallisuus on ennen kaikkea, mä ajattelen, asenneasia. Ja se ei paljon maksa niin kuin asennetta. Niin kuin käyttää, sehän ei maksa mitään, mutta kyllä asenteiden muuttaminen on vaikeaa. Siitä mä ajattelen, että siinä on niin kuin osallisuuden lisäämisessä hyvin paljon kysymys. Että oikeasti uskotaan siihen, että ihminen
on oman elämänsä asiantuntija. Uskotaan hänen kykyihinsä. Niin kuin Elinakin sanoi tuossa omassa puheenvuorossaan sen saman pointin, mitä minäkin ajattelin sanoa, että varmasti monilla on ollut esimerkiksi korvaushoidossa olevista se ennakkoajatus, että eivät he jaksa, eikä pysty, eikä muuta, mutta sehän on ihan hölynpölyä. Että jos oikeasti Suomessa on 3300 korvaushoidossa olevaa henkilöä ja me on tällä hankkeella 300 niistä tavoitettu ja he on mukana meidän hankkeen toiminnassa, niin ei se ole vaatinut meiltä ihan hirmuisen isoja ponnisteluja. Se vaatii asennetta siihen, että oikeasti otetaan ihmiset mukaan siihen toimintaan. Ja uskotaan siihen, että jos asia on tärkeä ja se tehdään mahdolliseksi se osallistuminen asioihin, niin silloin ihmiset myös lähtee siihen mukaan. Se, miten tämmöistä asennetta voidaan muuttaa tai lisätä tai kasvattaa, niin meidän hankkeen toiminnan pohjalta mä ajattelen, että siihen on koulutuksella on kyllä aika iso vaikutus siihen. Mä ajattelen, että esimerkiksi meillä osahankkeissa toteutetaan kaapelivalmennusta. Toisessa osahankkeessa koko henkilökunta on koulutettu yhteisöhoidon koulutuksella. Tai sitten puhutaan paljon yhteiskehittäminen. Kaikissa näissä on semmoisia, näissä koulutuksissa ja valmennuksissa semmoisia elementtejä, mitkä opettaa tai ohjaa sua ajattelemaan eri tavalla siitä sun tavastasi tehdä työtä. Ja mä ajattelen, että se on niin kuin merkittävää tapaa lisätä sitä osallisuutta. Et vaikka henkilö on käynyt yhteisöhoidon koulutuksen, niin mä ajattelen, että ei se tarkoita sitä, että sun täytyy puhtaasti noudattaa niitä yhteisöhoidon koulutuksen elementtejä tai niitä sääntöjä, mitä siinä on, mutta et se, että sä omaksut sen ajattelutavan, että siinä yhteisössä on se voima, niin se antaa niin kun kasvupohjan sille osallisuuden lisäämiselle. Puhutaan hyvin samanlaisista asioista. Kolmas teema on luottamus. Tämä on vähän samaa kuin mitä mä tuossa sanoin tuosta asenteesta, mutta oikeasti se, että me uskotaan toistemme kykyihin. Luottamuksen antaminen ja osoittaminen lisää vastuunkantoa, mä ajattelen. Et kun annetaan luottamusta ja annetaan niin kun mahdollisuus osallistua ja tehdä, niin siinä myös itse haluaa, ainakin omasta kokemuksesta ajattelen, että jos mulle osoitetaan luottamusta ja annetaan joku vastuullinen tehtävä, niin totta kai se niin kun kasvattaa minun itsetuntoani ja mä haluan niin kuin tehdä sen ja näyttää, että mä osaan. Ja sitten myös, vaikka epäilisinkin sitä omaa osaamista, niin myös saatan huomata sen myötä, että ihan tosissaanhan mä osaan näitä asioita ja tavallaan saa se semmoinen oma itsearvo kohenee. Tästä luottamuksesta mä ajattelen hyvänä esimerkkinä meidän kokemusasiantuntijakoulutuksemme. Meillä oli ensin yksi pilottikoulutus Tampereella, johon osallistui jokaisesta osahankkeesta meidän hankekehittäjiä. Sen jälkeen tämä koulutus jalkautettiin muihin osahankkeisiin sillä tavalla, että semmoiset henkilöt, jotka oli ollut siinä ensimmäisessä kokemusasiantuntijakoulutuksessa, niin tulivat kouluttajapariksi siihen toiseen kokemusasiantuntijakoulutukseen, joka toteutettiin yhdessä paikallisen oppilaitoksen kanssa. Eli oppilaitoksesta tuli opettaja siihen ja meidän hankkeesta tuli kokemusasiantuntija siihen mukaan. Joukossa oli semmoisia ihmisiä, jotka ei koskaan elämässään olleet käyneet läpi omaa elämäntarinansa tai kertoneet sitä muille, saatikka kouluttaneet toisia ihmisiä. Mutta niin vaan, kun heille annettiin siihen mahdollisuus tähän kouluttajatyöparina toimimiseen, niin miten mahtavia tarinoita siitä on syntynyt. Ihmiset on löytänyt itsestään ihan uusia puolia ja huomannut, että niin kuin minustahan on tähän ja tämä voi olla mun tehtävä ja tärkeä osaamisen osa-alue. Meillä on tänään täällä paikalla monta tällaista itsekoulutuksen käynyttä ja seuraavaksi niin kuin kouluttajapariksi tullutta ihmistä. Mä ajattelen, että olisit korvaushoidossa tai ei missään hoidossa, niin yleensäkin ottaen tämmöiseen tilanteeseen niin kuin itsensä alttiiksi paneminen on tosi niin kuin haasteellista, saatikka, että sitten olet itse samalla niin kuin tavallaan hoidon piirissä ja sitten hyppäät näin isoihin saappaisiin. Mä tiivistäisin tämän osallisuus
ajatuksen Outi Hietalan tämmöiseen sloganin, tai tämä lukee itse asiassa hänen nettisivuillaan, motivoinnista ja osallistamisesta yhteiskehittämiseen. Siinä mä ajattelen, että siinä on koko niin kuin se semmoinen osallisuuden idea. Että me ei niin kuin motivoinnissakin mä ajattelen, että siinä jotain ihmistä yritetään motivoida tekemään jotain, tai sitten tämä osallistaminen, että mä yritän nyt jonkun saada osallistamiseksi. Siinä on koko ajan, siinä on subjekti ja siinä on objekti. Mutta sitten kun puhutaan yhteiskehittämisestä, niin siinä me ollaankin samalla viivalla ja me tehdään yhdessä asioita. Sitten toimintamalleista. Meidän hankesuunnitelmassa on silloin aikoinaan, kun se on kirjoitettu, niin me on luvattu kuvata toimintamalleja, eli semmoisia hyväksi havaittuja toimintoja tai toiminnan muotoja, joita me on hankkeessa jo on ollut valmiiksi tai niitä on kehitetty, niin ne on kuvattu nyt toimintamalleiksi. Ja ne on niitä, mitä näissä työpajoissa käydään läpi. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin niistä on enemmän tietoa sitten myös Innokylässä. Mutta mä en näitä kaikkia voi ihan perusteellisesti käydä läpi, kun meillä ei siihen aika riitä, mutta joitakin niistä sanon muutaman sanan. Tiivistettynä, jos ajattelee, mitkä teemat siellä meidän toimintamalleissa on näkyvillä, niin on tämä asiakaslähtöinen alueen ammattilaisten hoidossa olevan yhteinen kokoava kiertävän kokousten toteuttaminen. Eli se on lähtenyt sillä tavalla liikkeelle, että on Tampereella tapahtuvaa toimintaa, kiertävä kokous. Korvaushoidossa olevat hankekehittäjät kokoontuvat aina torstaisin keskenään mietiskelemään asioita ja vaihtamaan kuulumisia. Jossain vaiheessa oli tullut sitten semmoinen ajatus, että kun on paljon ajatuksia siitä, että mitä hoidolle voisi tehdä tai mitä hoidossa pitäisi muuttaa tai ottaa huomioon tai muutenkin semmoista yleistä keskustelua korvaushoidosta, niin heillä oli tullut semmoinen ajatus, että ehkä tässä olisi hyvä olla niin kuin niitä työntekijöitäkin mukana, jotka sitä työtä tekee. Niin silloin vaihtuisi nämä ajatukset tästä, niin kuin tästä toiminnasta ja siitä lähti kiertävä kokous Tampereella liikkeelle. Se tarkoittaa sitä, että kerran kuussa siellä kokoontuu saman pöydän ääreen kaikki Tampereella toimivat, no ei ihan kaikki, mutta melkein korvaushoidon toimijat. Eli siellä on sekä työntekijöitä että asiakkaita eri yksiköistä. Ja niitä terveyskeskuksista, A-klinikkasäätiöltä, Diakonissalaitoksen yksiköistä ja sitten PHA:lta. Sitten asiakkaat näistä kaikista. Eli sinne saa tulla kuka haluaa ja siellä puhutaan sitten yleisiä asioita, niin kuin mitkä liittyy siihen korvaushoitoon tai siihen toimijuuteen tai osallistumiseen siinä. Sitten meillä on opioidikorvaushoidossa olevien työelämävalmiuksia kehittävää kurssitoiminta. Esimerkiksi Tukikohta ry:n OK-kurssi on sellainen. Siitä kuulette siellä työpajassa. Siinä on selkeä tämmöinen runko tässä kurssissa, missä sä saat testata omaa, niin kun, että miten sä jaksat sen, että sä lähdet kurssille tai että sä aamulla heräät ja sä menet jonnekin tiettyyn aikaan ja sitten siellä on sitä toimintaa, että miten sun voimavarat riittää, niin siinä pystyy niin kun sitä harjoittelemaan, mutta sen kurssin aikana suoritetaan muun muassa hygieniapassia ja ensiapukorttia ja tämmöisiä hyödyllisiä niin kun taitoja, mistä voi olla apua myös niin kuin jatkossa. Siihen sisältyy tämmöinen työharjoittelujakso, milloin käydään sitten ihan myös niin kuin fyysisesti kokeilemassa sitä, että mitä se tarkoittaa, jos sä kävisit niin kuin töissä. Töissä, että saa tavallaan sen tuntuman siitä. Kokemusasiantuntijakoulutusta meillä on myös siitä, äsken jo sanoin muutaman sanan. Vielä meillä on, ne loppuu ihan näillä minuuteilla, Jyväskylässä vielä pyörii kokemusasiantuntijakoulutus, mutta muut on kaikki loppunut. Sitten on kokemusasiantuntijan ammattilaisen tasavertainen työparityöskentely. Se on yksi tämmöinen keskeinen teema meillä sillä tavalla hankkeessa, että meillä on sekä jo hanketyöntekijöissäkin osa on oman kokemuksen taustalla ja osa on niin kuin ammatillisen puolen taustalla tässä, mutta siitä on myös erillinen työpaja, missä,
missä sitten käydään läpi tarkemmin sitä, että mitä se tarkoittaa, minkälaisia ehkä ajatuksia siihen liittyy, siihen työskentelyyn. Sitten on matalan kynnyksen työtoiminta erilaisine toteutustapoineen. Toimintamallit, mä oon tähän listannut, kun saatte nämä slaidit joskus, niin näistä tässä on nyt niin kuin linkit suoraan sinne Innokylän niiden toimintamallien sivuille, missä on tarkemmin kuvattu se, mistä on kysymys, mitä täytyy ottaa huomioon, kun sellaista toimintaa lähtee toteuttamaan ja mitä se vaatii ja kaikkea tällaista niin kuin eri näkökulmista sitä asiaa mietitty. Ne on tässä slaidissa nyt sen takia, me ei lähdetä niitä katsomaan sen tarkemmin. Mutta mitä vielä OK-hankkeessa? Puoli vuotta on jäljellä. Se tarkoittaa sitä, että me viimeistellään nämä toimintamallit sinne Innokylään, että ne olisi hiottuja timantteja sitten siellä kaikkien katsottavaksi ja käytettäviksi. Meillä valmistuu loppuraportti tähän loppuseminaaripäivään mennessä. Se tulee olemaan semmoinen käsikirjamainen reseptivihkonen, missä näitä samoja toimintamalleja on esitelty myös uudestaan, ne on sielläkin lyhyesti kuvattu, mutta sen lisäksi siellä on totta kai tutkimustulosta meidän hankkeesta. Me kerätään rahoittajan toimesta totta kai kartoituksia, mutta että meillä on ollut myös omia intressejä tehdä omia tutkimuksia. Ja, tietääksemme ensimmäistä kertaa päihdepuolella tehty yhteistutkimus on tässä meidän hankkeessa nyt, ja siitä me saamme loppuraportin sitten tekstiä. Siinä on siis se ajatus siinä yhteistutkimuksessa, että me on osa hankkeista kyselty, että ketkä hankekehittäjistä olisivat kiinnostuneita tekemään tutkimusta hankkeessa, ja niitä löytyi jokaisesta osa hankkeesta. He ovat lähteneet yhdessä meidän hankkeen tutkijan kanssa miettimään, että mitkä ovat ne kysymykset, mitä he haluaisivat kysyä toisilta hankekehittäjiltä, eli meidän hankkeeseen osallistujilta. Eli he ovat yhdessä muodostaneet sen tutkimuskysymykset, haastattelurungon niihin haastatteluihin ja haastatelleet sitten toisissa osahankkeissa olevia henkilöitä. Ja siinä on meidän hankkeen tutkija ollut sitten niin kuin taustatukena, mutta että se, niin kuin se itse tutkimus, ne kysymykset ja ne haastattelut on tehnyt hankekehittäjä meidän hankkeessa. Totta kai sitten tämä tulosten analysointi ja niiden kirjoittaminen on meidän tutkijan tehtävää, mutta se uskon, että mä itse odotan innolla niitä tuloksia tästä niin kuin tutkimuksesta. Se tuo ihan, no ei ihan, mutta se tuo erilaisen näkökulman siihen, niin kuin siihen sisältöön, kuin että me ammattilaiset olisi vaan keskenään mietitty niitä kysymyksiä ja tehty niitä haastatteluja. Totta kai siellä tulee olemaan myös numerisia tuloksia sitten, että miltä näyttää, että miten meidän hankkeessa olevien ihmisten tilanne, onko se muuttunut hankkeen aikana, ja toivon mukaan totta kai parempaan suuntaan, mutta yleensä näiden tämmöisten isojen, laajojen, valtakunnallisten, EU-tasoisten hankkeiden se tulosten analysoinnin ongelma on se, että se mittaristo on semmoinen, että se ei niin kuin, sanotaanko, että jos mehän ajatellaan, että osallisuus on jo lisääntynyt, kun sä tulet sinne OK-hankkeen toimintaan tai sä nouset aamulla sängystä ja lähdet hakemaan lääkkeitä ja jäät vaikka kahville sitten sinne lääkkeenjakopaikkaan, mutta ei se näy siinä mittaristossa, mitä rahoittaja meidän pyytää kysymään. Ei siellä näy tämmöinen niin kuin osallisuuden lisääntyminen. Osallisuuden lisääntyminen siellä tarkoittaa sitä, että sä olet mennyt työelämään tai lähtenyt opiskelemaan, sehän on ihan hirmuinen harppaus. Siinä välillä on paljon pieniä portaita, joita me tässä OK-hankkeessa on rakennettu näillä toimintamalleilla. Mutta me yritetään näillä omilla tutkimuksilla ja haastatteluilla saada näkymään nämä niin kuin meidän näkökulmasta suuret niin kuin osallisuuden lisääntymiset. Mut siitä loppuraportissa lisää. Uskaltakaa olla osallisia. Se vaatii rohkeutta, mutta mä toivon, että te uskallatte näiden päivien jälkeen olla enemmän osallisia. Ja kiitän puolestani.